Niin pointti on nyt siinä, että Suomessa täytyy olla mielenosoittaminen sallittu yli 10 hengen mielenosoituksissa. Johto on päättänyt sen sillä lailla, että nyt teitä käsketään poistumaan yli sen 10 hengen olevan porukan. Eihän täällä ole annettu mitään poistumiskäskyä. No nyt annan. Jos tätä määräystä ei noudateta, poliisi tulee rajoittamaan tätä mielenosoitusta ja mahdollinen järjestö otetaan kiinni. Kun te olette saattu poistumiskäskyn, seuraavaksi rupee poliisi sit poistaa henkilöä. Olkaa hyvä ja poistukaa paikalta! Ole hyvä ja poistu paikalta! Sitten lähetään. Miksei? Sitten lähetään. Voi hei, ota. Tästä herra kiinni. Pressi. Hei, pressi. Näytiks vaan, se rupee tehdä hommaa. Me on ilmoitettu nyt henkilökohtaisesti poistumiskäsky täältä alueelta. Mikäli te ette noudata sitä, syynnistytte niiskatteluun ja teille otetaan kiinni.